Nyt sille. No niin, ja sitten on aika tehdä nämä ensi lukuvuoden kurssivalinnat ilman mitään oppilaskunnan mainiota aprillipilaa, eli tästä eteenpäin tämä on ihan todellista ohjetta. Ja tehdään tätä tällaisella vähän kakkosversiolla, kun tuo meidän ensimmäinen YouTube-lataus ei oikein onnistunut, mutta katsotaanpa, miten tämä meidän suosittu YouTube-sarja nyt sitten tässä toisella versiolla onnistuu. Eli aloitetaan homma sillä tavalla, että lukuvuoden kurssien valinta-aiheet löytyy tästä koulun kotisivuilta tästä ajankohtaista palstan alta, eli siitä klikkaamalla löytyy sitten pari A4-sivua valintaohjeita. Ja sen jälkeen, kun olet ensin lukenut ne kaikki valintaohjeet kunnolla läpi, niin menet omaan Wilmaan ja ihan ensimmäisenä otat sieltä omasta Wilmasta kohdan lomakkeet ja LK Hops henkilökohtainen opintosuunnitelma. Käy tarkistamassa, että siellä on kaikki kunnossa, eli opintosuunnitelmat ja lukion suorittamisajat ja sitten ylioppilaskirjoitusten hajauttamissuunnitelma, että se on kunnossa ja sitten kaikki muutkin tänne vapaasti kirjoitetut tekstit ja sitten muistat alareunasta vielä käydä kaikki tallentamassa. Ja sitten kun sen jälkeen se on tehty, niin sitten voit mennä tänne kohtaan kurssitarjotin ja kun klikkaat tätä näytän nykyisen seuraavan lukuvuoden kaikki jaksot, niin siellä näkyy sitten ne valinnat, jotka olet tehnyt silloin helmikuussa siitä ensimmäisestä kurssitarjotin versiosta. Tämä voi vaikka tulostaa tuolta noin, tai sitten ottaa vaikka kännykällä kuvaa tästä ruudusta, niin voi sitten käyttää tätä hyödyksi, kun tekee niitä todellisia valintoja. Ja sitten niihin todellisiin valintoihin pääsee täältä tutusta paikasta muuta valintojasi kohdasta, ja sitten muista täältä valita sitten oikean kohdan, eli täältä tämä Syngneus-lukio 2014-15 todellinen. Siellä näkyy nyt vain 3 jaksoa, mutta tulee näkymään sitten kaikki loputkin jaksot. Ja siitä valitset ykkösjakson ja teet sitten valinnan sen mukaan, että miten olit niitä kursseja ajatellut valitsevasi. Muista kuitenkin, että suositellaan erityisesti tai nimenomaan tuleville kakkosille, että tekisitte ne valinnat siitä oman ryhmän kohdalta. Nehän näkyy sitten hyvin siinä paperilla saatavassa kurssitarjotin versiossa. Te saatte paperiversion ja sitten tämä tulee teille näkyville, tämä Wilman kautta tämä versio viimeistään 9.4. eli ensi viikon keskiviikkona. Ja sen jälkeen pääsee näitä valintoja siis suunnittelemaan ja valinnat pitää käytännössä tehdä ensi sunnuntai, joka on, moneskos päivä se nyt sitten olikaan se ensi sunnuntai, 13. Sehän on 13. päivä, viiva sitten seuraava keskiviikko eli 16.4. Tuon välisenä aikana sitten pitää käydä tänne tutusti klikkailemassa nämä valinnat, niin kuin muistatte, miten ne täällä tehtiin. Tällä tavalla näin ne valinnat tänne. Ja sitten kun kaikki jaksot on valittu, niin sitten menemällä vaikkapa takaisinpäin tästä näin, niin tähän samaan aukeaa sitten ne teidän ensi vuoden todelliset valinnat, eli voitte ne vielä käydä siitä sitten tarkistamassa. No kun nämä on tehty, ja jos näyttää siltä, että sieltä ei ihan kaikkia valintoja mitä haluaa, niin löydy, niin sitten voi käydä täältä yhteisten lukioiden sivulta katsomassa, että mitä muissa lukioissa tai ammattiopistossa on tarjontaa. Eli kun menee koulun kotisivuille, täällä linkkejä Jyväskylän yhteinen lukio kautta kurssit, ja sitten vasemmasta reunasta lukioiden kurssitarjottimet, niin tähän yläosaan tulee nyt sitten kaikkea sitä, mitä on tarjolla muissa lukioissa ja ammattioppilaitoksissa. Siellä ihan vielä sitä kaikkia ei ole, mutta se ilmestyy sinne lähimmän parin viikon aikana. Eli sieltä löytyy kielitarjoti, jossa on kaikki tarjottavat kielten kurssit, harvinaiset kielet, sitten kertauskurssit, erityisesti reaaliaineiden kertauskurssit ja joitakin sitten tämmöisiä harvemmin tarjottavia kursseja. Nyt jos sieltä löytyy sitten joku sellainen, joka haluat valita, niin muista jättää se sieltä omasta kurssitarjottimesta vapaaksi se palkki, että pystyt sitten sen myöhemmin valitsemaan. Ja se myöhemmin tarkoittaa sitä, että ne toisiin kouluihin tehtävät valinnat pitää tehdä siinä vappuviikolla 28.4. alkaen ja aina opon kautta ne toisiin kouluihin tehtävät valinnat. Tässä samalla sivulla näkyy myöskin ensi kesän verkkokurssitarjotin aikuislukion, eli jos nyt näyttää siltä, että joku kurssi ei löydy ensi vuodelta tai muuten haluat ensi kesänä jo opiskella jotakin, niin tuolta voit käydä katsomassa, että mitä siellä aikuislukiossa on kesäajalle tarjolla. Tässä samassa kohdassa löytyy sitten myöskin ammattiopiston tarjonta, eli vaihtojaksoja ja niin edelleen, joita voi myöskin siellä käydä katsomassa. Ja sitten tässä vielä tosiaan muistutuksena, että kaikkien lukijoiden tarjottimet on näkyvillä Wilmassa viimeistään 14.4. Eli voit suunnitella sitä
niitä omia kurssivalintoja myös sieltä toisista lukioista, mutta ne tehdään sitten oman opon kautta siinä vappuviikolla. Ja mitäpäs Kaisa siellä kameran takana, niin oliko vielä jotain muuta mielessä? Muistakaa tehdä valinnat 16.4. mennessä. Opot auttavat tiistaina 15. päivä, mutta nämä kaikki tiedot on tuolla valintaohjeissa. Kyllä, eli vielä kerran, niin lukaskaa tuosta noin valintaohjeet läpi, niin tuosta koulun kotisivulta ajankohtaista palsta alta, niin sen jälkeen varmasti valinnat onnistuu. Ja tosiaan opot tietysti auttaa joko siellä kootusti tai sitten voi tietysti aikoja käydä opolta varaamassa. Näillä ohjeilla onnea kaikille kurssivalintojen tekemiseen. Toivottavasti sieltä kaikille sopivat kurssit tarjottimesta löytyy. Ja sitten vielä ehkä sen verran voi muistuttaa, että sitten valintojen jälkeen sinne saattaa tulla vielä muutoksia sinne kurssitarjottimeen. Niistä infotaan sitten ryhmäohjauksessa tuossa toukokuun